Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nythän täällä mielenkiintoista on tämä. Lintilä kertoo meille, että tämän 140 miljardin sähköapupaketti sieltä EU:sta ei tuo senttiäkään rahaa suomalaisille. Eli aika mielenkiintoista. Tämä hallitus on nyt kovasti vedonnut siihen, että tämä EU ja sitten nämä hätäpaketit on niin hyödyllisiä Suomelle. Ja nyt elinkeinoministeri Mika Lintilä sanoo, että tämän yläkanttiin on arvioitu energian tuottajan solidarisuusmaksut ja muiden energiamuotojen tuottoleikkauksen, jotenka tämmöisessä sitten ollaan. Ja että joka tapauksessa jotain 10 miljoonia, korkeintaan 100 miljoonia sinne valtion kassaan voi tulla. Ja joka tapauksessa sillä ei ole nyt näköjään todennäköisesti mitään vaikutusta meidän sähkölaskuumme. Eli on meillä erikoinen hallitus. Kun se tekee keinoja, niin se valitsee keinot, joilla ei ole vaikutusta. On se aika vaikuttava. Jos on hallitus, joka valitsee keinot, joilla ei ole mitään vaikutusta, niin kyllähän se pitäisi jo meihin vaikuttaa ja vakuuttua, että kyllä se hallitus kannattaisi nyt vaihtaa. Ja koska nyt ilmeisesti keskusta ei halua sitä vielä tehdä, vaan haluaa vielä uuden oikein rökäletappion sitten siellä huhtikuun vaaleissa, niin eikö sitä sanota, että sitä saa mitä pyytää. Eli nyt huhtikuussa meillä on mahdollisuus vaikuttaa siihen, että me saamme maahan kirkkaasti sellaisen hallituksen, että se uskaltaa jotakin tehdäkin ja osaa tehdä jotakin. Ja että se kantaa vastuunsa. Ja me saadaan pääministeri, joka tekee jotakin muutakin kuin bilettää ja tekee tämmöisiä kuvia ja hymyilee ja on oikein semmoinen linssilude ja tekee selfieitä ja kaikkia. Jos me saadaan semmoinen pääministeri, joka olisi töissä, joka tekisi töitä tämän kansan parhaaksi ja kunnostautuisi siinä. Hymyilisi vasta sitten, kun on saanut jotain aikaiseksi ja ottaisi vakavasti nämä huolet, mitä meilläkin on. Kiitos teille. Jatketaan. Ja mietipäs näitä asioita sinäkin. Sulla on annettu aivot, että sä voisit miettiä. Älä ota kaikkea sellaisena, mitä sinulle sanotaan. Tässä nyt on kuitenkin tietoa, faktaa, jota voi pureskella ja miettiä. Ja jos haluat miettiä minun kanssani, tilaa kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsit, peukuta, minä peukutan teille. Jos tykkäät, peukutat, tilaat, niin autat sitä, että tämäkin video leviää. Ja yhä useampi ihminen saa mahdollisuuden tätäkin kautta miettiä, että hei, missä tässä ollaan menossa. Mietipä sinä. Sitä varten sulla on annettu aivot, että sä voit itsenäisesti miettiä. Sun ei tarvitse olla missään asiassa samaa mieltä kuin minä tai joku muu. Voit olla kaikessa samaa mieltä, voit olla sieltä välistä. Minä olen valmis muuttamaan mielipiteitä, jos siihen on perusteet. Ei mulla ole semmoista, että pitää rajusti pitää kiinni jostain asiasta, jos se osoittautuu vääräksi. Mutta tärkeintä on se, että sinä itsenäisesti muodostat niitä käsityksiä, mielipiteitä ja kuuntelet monipuolista informaatiota. Ja näet asioiden taustat ja muut läpi sen, jos sinua yritetään manipuloida. Älä anna Ylen mennä sinun yli. Eli Ylen ei. Vaan yleensä koko media suhtaudu terveen kriittisesti siihen. Ja näe todellisuus. Ja varustaudu itse siellä omassa kodissasi. Ja omassa todellisuudessasi erinäisiin ikävinkin vaihtoehtoihin. Varaudu pahimpaan ja toivo parasta. Tehdään näin. Kiitos sinulle ja jatketaan. Hei hei!